Olis tämmönen story. Anteeksi, paljonko olen velkaa kahvista? 3 frangia. Siinä on 1 franki ja toinen ja 3. Kiitos ja näkemiin. Älä välitä sit vanhasta kahjosta, se vitsailee. Se on uus meillä ans, kun mä selitän. Mä oon ollut täällä jo 5 vuotta ja aina se tekee ton tempun. Tilaa kahvin, kaivaa taskustaan 3 frangia ja ripottelee ne tiskille kauas toisistaan. Äijä on pomon faija. Paras pitää turpansa kiinni vaan, kyllä siihen tottuu. Oli pomo faija tai ei, mua ei kyllä kuseteta 5 vuotta. Anteeksi, paljonko olen velkaa kahvista? 3 frangia. Siinä on. 5 frangia. Herra pysyy paikoillaan vaan, mulla on ilo antaa herralle rahasta takaisin. Hei hop, 1 frangi tänne, hip hop ja toinen tänne. Kiitos ja näkemiin. Saanko toisen kahvin, kiitos?